Tänä iltana pelataan isoista asioista, kun Suomen naisten jalkapallomaajoukkue kohtaa EM-karsintaottelussa Skotlannin Edinburghissa. Erinomaista tiistai-iltaa ja tervetuloa jännittämään jalkapallon pariin. Viiden ottelun jälkeen Suomi on lohkon kärjessä maalieron turvin ennen Portugalia. Ja lohkon ennakkosuosikki Skotlanti hävisi paitsi lokakuussa Suomelle vierasottelun myös viime perjantaina Portugalille. Ja homman nimi on se, että lohko ykköset etenevät suoraan vuoden 2022 EM-kisoihin Englantiin. Samoin kolme parasta lohko kakkosta ja loput kuusi lohko kakkosta pelaavat kolmesta jatkopaikasta vielä jatkokarsinnan. Tässä nähdään Skotlannin avauskokoonpano. Jonne Kunnas 4-3-3, se on piirretty tuohon. Miten paljon me uskotaan, että se on myös tänne? No todella mielenkiintoista. En välttämättä ihan loppuasti usko, että siinä on nyt muutoksia. Muun muassa J-Ross ja Amorita Thomas tullut yläkertaan ja molemmat ehkä enemmän hyökkää tyyppiä. Ja vastaavasti Evans nyt piirretty oikeaksi laitapuolustajaksi, joka edellisessä Portugalin ottelussa pelasi selkeästi laita hyökkäänä. Joten tosi mielenkiintoista nähdä, miten Skotlanti tätä lähestyy. Tässä Suomen avauskokoonpano 4-2-3-1 Suomen ryhmitys ja todennäköisesti se mukailee aika paljon tätä, mikä tuohon on grafiikkaankin piirretty. Kyllä, oletettavasti ainakin hyökkäämisosalta se on noin. Sitten kun puolustetaan, niin todennäköisesti Erling Sellström on enemmänkin kahdestaan siinä hyökkäinä. Mutta nyt on se hetki, juuri se hetki, kun se hunajapurkki avautuu. Tämä on se hieno hetki. Black Lives Matter hengessä aloitetaan tämä ottelu Edinburghissa. Ja siitä saadaan ottelu käyntiin. Kim Little on tänään mukana, takareisi vamma. Esti pelaamisen Helsingissä, mutta nyt johtotähti on mukana. Kuten myös Jen Beatty topparina sekä Lisa Evans. Tämä kolmikko siis pelaa tänään Suomea vastaan. Edinburgh Nurmi, se ei näytä ehkä ihan miltään plyyssiltä. Toki Suomikin on Eerikkilässä harjoitellut ihan kelponurmella vuoden aikaan nähden, mutta ei sekään ehkä ihan täydessä parhassa iskussa. Ei varmastikaan, mutta usko, että vastaa tätä Edinburgh-nurmea, että siitä tuskin Skotlanti etua saa. Arina Engman tuo palloa eteenpäin, Sellström pystyy, Suomi pääsee heti ottelun alussa maalipaikalle. Sellström keskittää, sinne tulee Alanen, mutta ei aivan saa ojennettua vasenta jalkaansa palloon. Kuitenkin heti ensimmäisellä minuutilla Suomi rakentaa hyvän maalipaikan. Aivan ei sieltä taustalta ehdi Alanen tuohon Sellströmin hyvää syöttöyritykseen. Ja taas hyvällä alueen Riisto, nopea hyökkäys sinne laitapakin selustaan. Ja mikä tärkeää tässä keskityksessä, niin Erling tekee tuon ensimmäisen juoksun sinne etutolpalle. Vie Skotlannin puolustajat mukana ja avaa tilaa siihen taka-alueelle tai cutback-alueelle. Suomelle tänään pisteet maistuisivat lopputurnauspaikan kannalta, mutta toisaalta tilanne on myös sellainen, että vaikka Suomi tänään häviäisi, niin voitto Portugalista, voitto Kyproksesta, Suomi olisi kisoissa. Sekin on jotenkin tosi hienoa, kun kolme peliä jäljellä, niin Suomella on tilanne, että ihan todellakin täysin omissa käsissä ja täysin realistista, että Suomi on EM-kisoissa. Kyllä, ja vastaavasti tilanteessa, jossa Skotlanti pari huonoa peliä olla, vähän ehkä sekava vaihe menossa, ja heillä on pakko voittaa, jos tässä halutaan mitään, he haluaa mitään toiveita pitää yllä. Hyvin aloittanut Suomi ja Emma Koivisto keskitys tulee, siellä on Engman, siellä on myös Sellström, kumpikaan ei kuitenkaan pääse palloon. Näin Kim Little saa tökättyä viereen, Koivisto riistää, mutta tekee sen ottelutuomarin Katlin Kultsaarin mielestä sääntöjen vastaisesti. Vapaa potku Skotlannille, mutta erinomainen on ollut Suomen alku, kaksi ensimmäistä minuuttia. Hyvä alku ja näkyy vähän se ehkä Skotlanti, oletettavasti nämä paineet kyllä vähän siellä takaraivassa on ja muutama edellisen pelin kokemus, niin painaa varmasti, joten Suomella on nyt hyvä hetki kyllä lyödä kaikki likoon, mitä vaan otettiin. Kyllä tuossa silti on sitä 4-3-3 tuntua tuossa Skotlannin ryhmityksessä, toki se nyt ei siltä näytä, mutta Jane Ross on puhtaasti laitahyökkääjänä, Erin Cuthbert näyttää olevan vasemmalla sitten puolestaan. Toki sitten laitapakkiosastolta Evans sekä Smith, he tuovat tuota leveyttä hyökkäyksiin ja varmasti tukevat tänään laitapakin paikalta. Kyllä, se on se Skotlannin perussapluuna, näyttää siltä, että laitapakit todella vahvasti nostaa tukea hyökkäyksi joko laitakaistalla tai välikaistalla, riippuen mitä laitapelaaja on sijoittunut siinä. Ja mielenkiintoista on nyt, haasteet oli niiden etäisyyksien kanssa, että aika pitkät välimatkat Skotlannin pelaajille näissä edellisissä pelissä, joka ohjasi siihen, että myös syöttömatkat oli pitkiä.
Joten se on sellainen, mitä varmasti Skotlannin valmennusjohto on miettinyt, miten ratkotaan. Ymmärrettävästi Jane Ross protestoi. Emma Koivisto osuu ihan selvästi siinä palloon, mutta otetaan tämä vastaan tuomareilta. Ei kulmapotkua Skotlannille, vaan Tineri Korpela lähettää maalipotkun. Tulee Koiviston päähän. Ross, joka nyt ei ole missään nimessä mikään laitahyökkäjä tyyppi, toki maalinteon taidon osaa, 60 AMA-joukkueen maalia, mutta pientä ongelmaa on ehkä tuolla laitahyökkäjä osastolla nyt, kun Emsley on sivussa. Tämän lisäksi myös Hanson, joka on pelannut vahvasti Manchester Unitedin paidassa, hänkin loukkaantui edellisessä pelissä Portugalia vastaan, eikä tänään ole kokoonpanossa. Kyllä, just noin toi yläkertahyökkäjät, laitahyökkäjät on kyllä Skotlannin selvä kysymysmerkki, että miten sitä ratkotaan, kun varsinkin nyt laitahyökkäjät on aika erityyppisiä kuin sitten Emsley ja Hanson. Toki Evans pystyy nousuillaan tuomaan laidassa sitten sen laita murtautumisen ja on hyvä haastamaan yksi vastaan yksi tilanteissa. Ihan varmasti tänään nähdään paljon numero 11 nousuja Skotlannin oikealla laidalla. Kyllä. Koivisto heittämään. Franssi siinä lähimpänä pelaajana. Franssin päähän yrittää Koivisto viskata. Weir alaspäin. Skotlanti pyörittää alhaalla. Kosi. Siellä Martti Thomas tekee hyökkäjänä liikkeitä. Hän on selkeästi liikkuvampi pelaaja kuin Jen Ross, joka on vähän tuollainen staattinen. Staattinen ei sen sijaan ole Linda Selström. Ei pääse kuitenkaan ohi. Viitistä, hyvin pelaa Öling siihen alaselle. Alainen syöttö ei kuitenkaan tavoita joukkueen tovereita ja riistää pallon takaisin Skotlannille. Ja nämä on niitä hetkiä, kun Skotlanti lähtee avaamaan ja nostaa laitapuolusta ylöspäin, niin se tasapaino on vaihteleva. Varsinkin jos sieltä saa toppari irrotettu, kun Suomi riistää pallon. Siellä on isoja tiloja, mihin nyt Francis Selström esimerkkinä voisi päästä hyökkäämään. Ja toisaalta, miksei sitten Engman? No juuri näin. Varki ehkä Franssi ja Selström elääkin niistä tilanteista, pääsee isoon tilaan hyökkäämään. Annelina Engman siis tuo Suomen avauskokoonpanossa. Loukkaantumisista on valitettavasti näiden karsintojen aikana Engman kärsinyt, mutta toisaalta Suomen onneksi pistetili on karttunut hyvään tahtiin. Ja EM-unelma, se on todella vahvasti elossa ja näissä karsinnoissa Suomi on osoittanut, että ei kisapaikka ole mitään haihattelua, ei mikään tuulen tupa. Koivisto puskee pallon suoraan Rossille. Hansi tulee alas puolustamaan ja Ross ja kahta vastaan tilanteessa. Nyt Evans tulee tukemaan, haastaa Koivistoa ja Franssia, pääsee keskittämään. Keskitys tulee korkeana, mutta menee päätyrajasta yli ja Korpela ei joudu puuttumaan peliin. No on niitä tilanteita, missä Evans on vahva, hyvä ohittaa, suhteellisen nopea ja pystyy sillä niin kuin oman liikkeen muokkaamisella hyvin haastaan nyt Koivistoa, joten siinä varmasti Koivisto tulee tarvii tukea sitten joko laitapelaajalta tai sitten keskikenttä kautta topparilta. Mutta pitää muistaa se, että vaikka Skotlanti on nyt hävinnyt kaksi peliä putkeen sekä Suomelle että Portugalille, niin uskallan silti väittää, että noista tuloksista, noista peleistä huolimatta tämä on näiden karsintojen vaikein peli Suomelle. Lähtökohtaisesti ei se tappio Portugalille, ei se näitä voimasuhteita muuta niin, että Skotlanti olisi oikeasti huonompi joukkue kuin Portugali. Se on juuri näin, mutta jotenkin tätä ajattelin, niin ei voisi ehkä olla parempaa saumaa nyt kohdella Skotlantia vieraissa. Kaikki nämä edelliset ottelut ja vähän Skotlannin tilanne, päävalmentaja ei pysty olemaan penkillä mukana ja kaikki nämä vaikuttaa myös siihen. Niin tosi luottavainen myös siihen, että Suomi pystyy tästä nyt, tai on mahdollista hakea tulos, jos onnistuu. Hyvä huomio, Skotlannin päävalmentaja Shelly Kerr siis ei ole tänäänkään mukana, kuten ei ollut Portugalissakaan. Oli korona-altistuksen kohteena ja sen vuoksi on nyt sitten eristettynä, ei ole joukkueen mukana. Ilmeisesti videon yhteydellä on pitänyt jonkinnäköistä neuvonpitoa joukkueelle. Nyt tulee Rossin keskitys, se kiertää kuitenkin pitkäksi ja siihen ei pääse yksikään skotlantilaispelaaja. Suomalaispelaajien ei edes tarvitse. Jane Ross, Manchester United hyökkääjä, mutta viime aikoina on seurannut pelit penkiltä Manchester Unitedissa oikeastaan Kristen Pressin tulon myötä, niin Rossin peliaika vähentynyt ja viisi peliä putkeen nyt
jokainen 90-minuuttinen penki puolella Manchester Unitedissa. Ja jonkin sortin hyökkääjä ongelma Skotlannilla on. Ja se on ihan ollut havaittavissa myös maalisarakkeessakin. Nolla on kahteen peliin tullut putken, eikä Albania voittakaan, mikä on varsin vakuuttava ollut. Tulee Skotlanti, keskikentällä sieltä löytyy taitureita Cuthbert, Weir sekä Little, ihan maailmanluokan pelaaja. Hyvä katko Summaselta, Evans syöttää turhan ahtaaseen paikkaan Marille. Näin tulee Suomi, Franssi laidassa. Koivisto lähtee myös välikaistaa pystyyn, tekemään tilaa. Alanen nyt järkevästi, kun hirveästi tilaa ei löydy, niin ei pusketa väkisin, vaan kierretään pallo toiseen laitaan, vaihdetaan painopistettä. Hyyrynen, hienot puikot Hyyryseltä. Näitä nyt ei ihan hirveästi Hyyryseltä ole nähty, mutta otetaan tämäkin vastaan. Hyyrysen puikot. Engman. Alanen. Summanen voittomaali. Tullessa Skotlantia vastaan, nyt kuitenkin harasyöttö. Marta Thomasille pystyyn, kilpajuoksussa Westerlundin kanssa. Thomas on nopeampi, mutta Westerlund pelaa kokemuksella järkevästi ja riistää pallo Thomasilta. Anna Westerlundkin pelasi kotipelissä Skotlantia vastaan yhden parhaista maaotteluistaan pitkään aikaan. Link. Kuikka. Kuikalla ihan nappikausi alla. Jamal Svenskanin voitto. Valinta vuoden puolustajaksi, siirto Yhdysvaltoihin. Ansaitusti se, niin pelaa Engman ja Hyyrynen yhteen laidassa. Tällä kertaa Hyyrysen kikka-arsenaalista ei löydy kuitenkaan sellaista työkalua, jolla Cuthbertin ohi oltaisiin menty. Hyvin jälleen Suomi reagoi pallonmenetyksen jälkeen. Franssi yrittää pelata Selströmille, vähän jää taakse, mutta Öling taistelee pallon. Laukoo, veto jää kuitenkin tuhnuksia. Alexander Skotlannin maalilla torjuu, mutta jotenkin tämä Suomen peli-ilme tällä hetkellä, se antaa taas hyviä viitteitä pallon menetysten jälkeen, todella hyvää reagointia. Kyllä, toi se hetki sitten tapahtunut Summasen riisto, niin tuossa nähdään nyt se, mihin pystytään haavoittamaan, että sitten kun halutaan nostaa laitapuolustaja ja Skotlanti ylöspäin, niin Smith, Evans, niin riiston jälkeen, kun päästä eteen, niin jos pystyttäisiin kääntää vielä sille painottomalle puolelle, jossa tosi isot tilat, niin päästä hyökkäämään, niin uskon, että sit pystytään kyllä vahingoittamaan Skotlantia tämän ottelun aikana. Vitsi, Cuthbert, laitaan Smithille, niin pelaa hienosti myös Skotlanti sitten. Vaidassa Smith keskityspaikkaan, Hyyrynen seuraa pelaajan perässä, Little saa pilkukonaan pallon, siinä on monta Suomen pelaajaa häiritsemässä, Little ei pääse kääntymään, saa tökättyä viereen Thomasille, Evans nyt ihan puhdas 1-1 Koivistoa vastaan, Evans kääntää sisään, laukoo pallo, vaihtaa suuntaa vielä Kuikasta, menee kuitenkin Suomen onneksi yli maalin. Tämä ihan viimeinen Evans pallossa, niin hyvällä rytmillä tietysti saa sen jalan auki. Tässä nähdäänkin hidastuksena nyt tärkeä Koivistolla, että pikkasen pitää päästä lähemmäs, eikä lukita sitä asentoa liikaa kummallekaan puolelle, jotta pystyy sitten vähintään jommankumman maalista blokkaamaan siinä laukaushetkellä. Ihan hirveän lähellä siinä ei Koivisto olla ollut myöskään tuki. Aika harvoin näkee, kyllä, että boksissa ihan noin puhdas 1-1 tilanne. Kyllä. Kulmapotku, Kim Little, 2 kättä ylhäällä. Viitti on sellainen todella vaarallinen pääpelaaja. Sen varmasti Suomen joukkue tietää. Uusi kulmapotku Skotlannille. Portugalin ottelusta haettiin myös lyhyempää variaatio. Skotlanti haki nyt Weir tuossa lähellä Lidlia kulmalipulla. Et siitä haetaan vähän tuohon välikaistalle takaviistoon, että saadaan pelaajia liikkeelle ja sitten taka-alueelle palloon. Nyt tullaan suoraan. Nyt tullaan suoraan ja tullaan suoraan Korpelalle. Korpela nyrkkeilee pallon rangaistusalueen ulkopuolelle. Alanen yrittää kääntää Franssille. Ei syöttö onnistuu. Murray lähtää yhdessä Alasen kanssa. Weir. Tämä on erinomainen vasen jalka. Hyyrynen ei pysty katkomaan, mutta Summanen blokkaa erinomaisesti Cuthbertin vedon. Ja saa pallon vielä kammettua Suomelle. Franssi menettää kuitenkin vaarallisella alueella. Sen verran monta skotlantilaista on kuitenkin lähtenyt jo omaa maaleja kohti, että siitä ei huippupaikkaa pysty Skotlanti rakentamaan, mutta tuossa ei ihan hirveästi ole Skotlannin tasoista joukkuetta vastaan varaa palloa menettää.
Ei, ja viime peliin Suomi-Skotlanti-peli peilaten, niin isot haasteet oli niissä hetkissä, kun Suomi sai riisto ja lähti nostamaan sitten Hyyrystä Koivistoa ylöspäin ja menetti sen liian aikaisin nopeasti ja Skotlanti hyökkäsi parikin ekakolit tosi monta kertaa vaarallisesti siihen topparin laitapakki väliin. Wow, mikä rabona siinä muuten Marilta. Oli. Nyt antaa Weir sitten, ja biitti siellä on, Korpela saa venytettyä kätensä tielle. Jen Beatty on erinomainen pääpelaaja, 23 maalia maajoukkue paidassa on Skotlannin tämän joukkueen kolmanneksi paras maalin tekijä. Ja erikoistilanteista näistä maaleista on iso osa tullut. Vaikeasta asennosta lähtee tuohon puskuun, joutui liikkuu poispäin pallosta ja siitä jatkaa kohti maalia. Ja Caroline Weary, todella hieno pallo myös tuolta kulmalipulta, kertoo siitä Weirin laadusta myös tuon syöttämisen osalta. Pientä sekaannusta Suomella, Alasen syöttö suoraan rajasta yli. Vajaa vartti pelattu, Suomi aloitti terävästi, nyt Skotlanti ottanut komentoa itselleen. Cuthbert, Smith, Cuthbert, Ihman ja Hyyrynen siinä lähettyvillä. Cuthbert toki on pienessä tilassa erinomainen, Smith, Alanen tulee eteen, ei pysty riistämään, Little. Hill saa käännettyä vasemmalle jalalleen, Ross on menossa maalille. Hyvin kuitenkin Suomi puolustaa, Koivisto kuikka kaksikko. Tilanne jatkuu edelleen, Skotlanti ja Evans keskittää Koiviston kautta päädystä yli. Näiden keskitysten kautta Skotlanti paljon haki maalipaikkoja Suomen kotipelissä. Kyllä. Sama näyttää jatkuvan. Sama jatkuu ja se on Skotlannille ihan perussapluuna, niitä haetaan paljon ja se on korostunut, että mitä Suomi pystyy puolustaa näitä tilanteita. Laitapuolustajat, laiturit, ja nyt on tärkeää sitten, että niin kuin edellisessäkin tilanteessa topparit ei lähde liian pitkälle leveyteen. Weirilta todella kova pallo ihan mukavalle alueelle, mutta Skotlannin epäonneksi siellä ei ole yhtään omaa pelaajaa. Sen jälkeen lähtee Selström vauhtiin. Pallo pysyy pelissä, vaikka skotlantilaiset nostelevat käsiään. Selström edelleen mukana on myös Alanen. Nyt Selström luottaa jopa liikaa nopeuteensa. Kyllä, siinä oli nyt, nämä on niitä hetkiä, kun ollaan ohitettu useampi pelaaja, niin pystyisi kääntämään sen pelin painopisteen toiselle puolelle, jossa todennäköisesti isommat tilat, mihin päästä hyökkäämään ja vahingoittaa sitä kautta sitten Skotlantia. Se on ehkä sellainen asia, mikä Suomen pelissä on ollut ilmeistä, että kun ollaan siinä jossain kohdassa kenttää, niin sen jälkeen se vastustajan päätyrä, tai sitä lähdetään etenemään jollain tavalla kohti suorasti. Liian eteenpäin. Nopeasti lyödään lukkoon se kaista, mistä edetään. Vielä pitäisi pystyä liikuttaa leveyssuunnassa, laittaa painopistettä ja tunnistaa, että right, nyt on se etu, nyt on saatu tilaa luotu ja sit edetä, ettei lukita liian herkästi sitä etenemisvaihtoehtoa. Evans, Ross, liike Rossilta ja saa hiukan itselleen tilaa Koivistoa vastaan. Evans lähtee takaa kiertoon, saa Rossilta pallon. Little tulee vastaan ja yrittää Skotlanti luoda ylivoimaa, mutta erinomaisesti myös Suomi puolustaa. Ja siinä oli alueella lopulta Suomella yhden pelaajan ylivoima. Kyllä, ja Franssi, katsotaan, jos sattu hidastus tulee, niin tulee todella pitkältä, seuraa Evansin mukana ja tukee sitä kautta Koivistoa. Ja toi laitayhteistyö tulee olemaan tärkeä. Nyt avaa pystyyn. Tämä oli ehkä esimerkki siitä, että liian herkästi lähdetään siihen eteneen. Sitten pidemmällä nyt menetetään ja vaarallisesti hyökkää Skotlanti vastaan. Että pitäisi löytyä keskentä kautta se tuki tai muuta kautta ja pystyy vähän liikuttaa Skotlantia ennen sitä etenemistä. Näin juuri tekee Evans. Ei lähde puskemaan eteenpäin, vaan liikutetaan Suomen pakkaa. Weir pystyy. Thomas. Smith. Cuthbert. Lill. Murray tulee vastaan, jättää hienosti Rossille. Evansin keskitys menee liian lähelle Korpelaa. Ei vaikeuksia Suomen maalivahdille. Katsotaan, miten nyt Korpela pyrkii avaamaan. Pari kertaa on menty lyhyellä. Mennään todennäköisesti sitten pitkällä. Ja taistellaan ykköspallosta ja sitten kakkospallosta. Selström on aika mahdottomassa paikassa siinä Beattyä vastaan. Linda Selström ei kuitenkaan ole sellainen target-tyylinen hyökkäjä, jolle ihan hirveästi noita pääpalloja. Muuten kuin sitten, jos
ollaan maalintekopaikassa, niin sitten se on kyllä voi kyllä. Kyllä, nyt olisi tärkeä se että jos valinta on toi, että lähdetään pidemmällä, niin sitten siihen ympärille, tai löydetään se kohdealue, mihin halutaan edetä, ja ympärille saataisiin luotua vähän enemmän Suomen pelaajien kautta sitten vähintään niin kuin tasavoimaa, jopa ylivoimaa, että pystytään siitä jatkaan sitä pallollista pelaamista myös. Smith sinne keskiviivan lähettyville ja siitä peliä jatkamaan. Marin yli menee Westerlundille, Summanen Weirille suoraan pallo. Westerlund katselee kuikka on siinä vieressä. Korpelan kautta lähdetään rakentamaan. Kuikka oli ihan päällikkö kotipelissä Skotlantia vastaan. Nyt tulee taas tuollainen pystysyöttö ja Skotlanti katkoo. Hyvin lyhyeksi jää tämäkin Suomen pallonhallintajakso. Little. Nyt Ross. Koivisto noussut, niin tää isot tilat, johon Kuikka joutuu irtoamaan, ja se tarkoittaa, että boksissa on vähemmän pelaajaa, kuten tässä hetkessä on meinas huonosti käydäkin. Näin on. Epätasapainoa oli siinä, eikä Koivistokaan ihan samalla sivulla. No nyt ei ole myöskään Evans ja Ross ihan samalla sivulla. Evans syöttää Rossille, joka on paitsiossa. Ihan kelpo haasto siinä Evansilta, ja Marta Thomas siellä on viimeistelyä yrittämässä. Kyllä, ja tässä Skotlannin vaarallisuus sitten, että Suomi tärkeet pystyisi myös pallos pysymään, ja nyt halutaan Koivistoa selvästi puskea ylemmäs, tukea hyökkäyksiä, niin sitten se menetys tapahtuu, niin ne tilat Skotlannilla vastaavasti on myös hyökätä sinne Koiviston selustaan. Hyyrynen ja Cuthbert juoksu kilpailussa. Cuthbert tuuppaa Hyyrystä, tekee se kuitenkin sääntöjen puitteissa. Pallo Skotlannilla, Hyyrynen on kädessä kiinni. Hetken aikaa Kultsaar katselee, antaa kuitenkin vapaa potku Skotlannille. Smith. Engman tulee auttamaan Hyyrystä puolustumisessa. Ja ei pääse Smith sieltä yksin millään pois. Alanen Öling, mutta Viera avistaa tämän Ölingin pudotuksen ja jälleen pallo Skotlannille. Nyt ei ole montaa syöttöä Suomi viime minuuttien aikana saanut peräkkäin omille. Little hieno kääntö häneltä ja Frans juoksee ohi. Evans keskittää. Thomas hyvin nousee tuohon keskitykseen, mutta ei saa puskettua maaleja kohti. Pitkäksi tämä ilta Suomelle käy, jos ottelu tällä kaavalla jatkuu. Tässä on sanotaan sellainen 10 kunta Skotlannin keskitystä jo nähty. Toki Suomi niitä on puolustanut edelleen hyvin, kuten teki myös kotipelissä. Mutta kestääkö se jänne sitten ihan 90 minuuttia, jos tällaisessa paineessa mennään ottelua eteenpäin. Just näin. Ja toki tässä nyt se vielä hyvä, että Suomi on pystynyt suhteessa hyvin puolustamaan myös tuolla syvemmällä ja pakottaa Skotlannin keskittämään pääsääntöisesti aika huonoilta alueelta, joka tietysti on hyvä, mutta mitä enemmän sitä painetta myös sinne boksiin tulee, niin jossain kohtaa todennäköisesti alkaa olla sen puolella, että se Skotlanti onnistuu. Nyt hyvin Summanen keskikentältä vastaan. Franssi nopeasti Evans riistää pallon takaisin Skotlannille. Pitkää ristipalloa avittelee Smithille ja perille menee syöttö. Skotlannin tässä peliavaamisvaiheessa niin vähän samaa. Carol Weir liikkuu isolla alueella, tulee muodon ulkopuolelle, tulee kolmanneksi tuohon avaamaan, jolla sitä kautta myös pyritään varmasti tasapainosta pitää huolta, mutta se johtaa myös siihen, että välimatkat, joilla syötetään, on tosi pitkiä, kuten tässä nähdään, jolloin sitten Suomi kerkee helpommin ryhmittyä sinne pallon lähettyville ja hakee riistoja myös. Siinä äsken Suomen prässi, niin se oli enemmän 4-4-2, ei niinkään 4-2-3-1 tai 4-4-1-1, vaan kyllä, kärkipari teki yhteistä. Kärkipari, Öling, Selström selvästi huolehtii keskeyttä pohjapelaista ja antaa prässiä toppareihin, toimii yhdessä. Thomas kääntyy näppärästi ja karistaa Westerlundin kintereiltään, syöttö ei kuitenkaan mene omille. Corsi nostaa laitaan, Cuthbert, Hyrynen katkoo ja Cuthbert rikkoo Adelina Engmania.
Montpellierissä pelaa Adelina Engman nykyisin. Marta Thomas puolestaan West Hamin pelaaja. Tällä kaudella vielä maalitili avaamatta. Englannin liigassa viime kaudella maaleja syntyy 4 kappaletta. Vähän siis sellainen hyökkäjä pula. Toki Ross ja Thomas ihan kelpo hyökkäjä on, mutta jos puhutaan ykköskorin maasta, niin ei nyt ehkä paperilla ole sellainen, mikä aiheuttaa sellaista suurta tutinaa ja vapinaa. Ei, ja jos vertaa vaikka tuon keskenttätrioon, Kim Liddell, Evan Cuthbert, Carola Weary, jotka on sitten Englannin liigan top-jengeissä isossa roolissa, niin heihin verrattuna niin ei saman luokan pelaaja. Nyt Westerlund aika ahdistettuna. Kyyrynen pitää pallon pelissä ja saa vielä pelattua Englannille summanen. Ja nyt jos tästä saadaan käännettyä tänne vasemmalle, kuten tehdään, näin juuri, hienosti Koivistolle laitaan. Ja nyt päästään etenemään. Koivisto kun vielä löytäisi oman pelaajan, niin sitten oltaisiin jo havittelemassa maalintekoa. Tai ainakaan vielä sitä ei tapahdu, mutta rakenne oli jo paremman näköinen hyökkäyksessä. Nyt tulee kovaa biitti, mutta ei rikettä kuitenkaan Kultsaarin mielestä. Nyt samaa rakennetta kuin edellisessä Suomi-Skotlanti-ottelussa. Franssi Engman molemmat haluaa tulla tuon sisään välikaistalle ja sitten Koivistoon hyyrystä pusketaan eteenpäin. Ja tärkeä vaan, että pystyy liikuttamaan Suomi-palloa eikä liian nopeasti lähde eteneen ainakaan huonolta alueelta, koska niissä hetkissä kun menetykset tulee, niin Skotlanti pystyi silloin Helsingissä olemaan vaarallinen ja sai usein parhaimmat maalipaikatkin sitä kautta, kun hyökkäsi sitten Suomen selusta. Jälleen laidan kautta Skotlanti pyrkii eteenpäin. Nyt ei kuitenkaan Smithin jallittelu tepsi. Siinä hienoa pallon käsittelytaitoa myös Weariltä. Hyrynen heittämään. Laitaa pitkin, nakataan vain. Tuollainen 50-50 pallo. Tämä on se aika usein se maksimi, mitä voidaan saavuttaa. Eli uusi heitto vähän muutama metri eteenpäin. Helsingissä nyt oltiin suhteellisen hyvin jopa noissa rajaheittotilanteissa, että joko saatiin ihan maalipaikkaa tai puolittaisi maalipaikkaa aikaan tai vähintään kun oltiin keskellä, niin säilytettyä pallohallintaa, joka siinä tärkeä roolissa on. Et nyt oli aika haastavaa. Hyvä syöttö Evansilta pystyyn. Ihan kova kuitenkin. Korpela tulee maaliltaan vastaan. Emma Koivisto saa tänäänkin vasemmalla laidalla ravata isoja kilometrejä, mutta senhän varmasti pystyy tekemään. 12,5 vuotta oli Anna Singjöl, Skotlannin päävalmentaja. Nyt kuitenkin Suomen peräsimessä ja on myös sanonut sen, että kyllä tässä tunteet on pitänyt laittaa sivuun. Hyyrynen tulee ohi Weiristä. Hyyrynen takaviistoon, mutta ei onnistu petaamaan siinä Ölingille. Harhautus oli jälleen ensiluokkainen Hyyryseltä, mutta vielä viimeinen silaus jää Suomenkin hyökkäyksestä puuttumaan. Kyllä, hyvä ohittaminen ja boksissakin tapahtui hyviä asioita. Liikkeet oli hyville alueille. Pikkasen jäi syöttö taakse ja oikeastaan ehkä ajoitukset siinä haastavat, mutta no tässä nähdään uudestaan. Hyvällä rytmillä ohitus. Etualueelle Selströmin liike. Öling liikahtaa tuohon Selströmin taakse niin sanotusti cutback-alueelle ja siihen haettiin myös. Siinä nyt selvä ajatus oli, mitä lähdettiin tekemään, ja pienesti jäi kiinni. No, siinä oli kuitenkin paljon hyvää jälleen. Nyt Suomi riistää. Engman, Summanen, takaisin Engmanille. Engman ei jokin osaa odottaisi tuota syöttöä, ja utiloi pallon Skotlannille. Westerlund ja Engmanin päästä pallon rajoista yli. Taas Suomi oikeastaan pakotti Skotlannin eteneen tuolta laitakaistalta, saa hyvällä alueen riiston, niin nyt todella tärkeä on se, että okei, tuet lähellä, mutta pystyisi vaihtamaan se painopiste, niin kuin nyt tapahtuu, loistavaan tilaan Ölingille. Nyt tarvitaan Franssiltä se repivä juoksu, jotta pystytään uhkaan tuota vikaa linjaa. Niin tuo on kyllä sellainen paikka, mihin jos Suomen pelaajista jollekin kovaan kuljetukseen haluaa pallon, niin se on juuri Ria Öling. Vielä se ei ole tuottanut tulosta, mutta jos näitä useampi tulee, niin ihan varmasti jostain Öling jallittelee parikin pelaajaa ja pääsee maalipaikkaan. Kyllä, ja siitä varmasti nyt haettiinkin siinä. No nyt tähän hetkeen Franssi Öling vaihtanut paikkaa, mutta lähtökohtaisesti, että Öling tuossa keskellä Selströmin takana, kun saadaan
Suomi saa pallohallinna, niin niille alueille, kun Öling pääsee linjan eteen pallon kanssa, niin todella hyvä kuljettaa. Ja siinä haastaa sitten Skotlannin vikaali. Murray kaatuu ja se sitten nähdään myös alasen rikkeeksi. Murray oli Portugalin pelistä sivussa. Birminghamissa on ollut koronaa liikkeellä ja Murray altistui, mutta nyt karanteeni on hänellä ohi ja hän pääsi tähän peliin mukaan. Ross. Evans, nyt on Evans pahasti vapaana. Evans boksissa kääntää vielä keskustaan. Siellä on paljon Skotlannin pelaajia, yksi heistä on Cuthbert, mutta nyt jälkitilanteessa sitten Suomi puolustaa erinomaisesti. Alainen pääsee eteen, tilanne jatkuu kuitenkin edelleen. Rossin keskitys, mutta se tulee aika sellaiseen staattiseen tilanteeseen. Franssin käteen taitaa pallo ottaa, mutta ei missään nimessä käsi virhe. Franssi yrittää jatkaa prässiä loppuun asti, mutta Diitti tyynesti siirtää pallon vai viereen Weirille. Little, nyt pääsee Little kääntymään vaarallisessa paikassa. Vetokin tulee, onneksi kuitenkin korpelaa päin. Kim Little viihtyy linjojen välissä ja siihen hänelle pallo saatiin pelattua, eikä ollut riittävästi painetta. Kyllä, nyt oli hyvin Kim Little tuossa linjojen välissä, mutta myös Marta Thomas venytti ja teki Westerlundille vaikeuden se, että pystyykö irtoamaan siitä linjasta. Ja nyt ei irronnut ja Kim Little ei välttämättä hirveästi tilaa tarvii tuossa linjojen välissä, että se laukaus lähtee myös vaarallisesti. Mutta tässä on jaettavaa Suomen keskialueen keskustassa. Siellä on Summanen, Alanen lähtökohtaisesti keskikentä keskustassa ja Skotlannilla on 3 pelaajaa. Ja Kim Little on se, jota yleensä nyt ei kannata jättää vapaaksi. Kyllä, kyllä, se on ihan totta. Toki sitten tuossa puolustusvaiheessa niin laitapelaajat tästä hetkessä Öling ja Engman kaventaa painottuvat puolet todella voimakkaasti sinne tukeen Suomen keskustaa puolustusvaiheessa. Kohta puoli tuntia pelattu. Skotlannilla muutama paikka. Suomella on ollut paikan poikainen sellainen, jossa paremmalla syötöllä olisi saattanut helähtää. Tässä Hyyryseltä Alaselta tärkeä, että pystyy ottaa lyhyellä askelilla. Varsinkin Cuthbert ei tarvitse myös hirveästi tilaa, että se saa sen jala auki aika pienestikin. Niin Ja erittäin kova kaukolaukaus, uhka myös, niin erittäin arvokasta, että pystyy näitä blokkeja ottamaan. Öling pelaa nyt tällä hetkellä vasemmalla. Alanen saa syötettyä Summaselle. Kuikka Westerlund pystytään käyttämään kentän leveyttä hyväksi. Ja nyt tärkeä saada Westerlund Kuikka pikkasen ylemmäs siinä vaiheessa, kun sitä tilaa on, ja pystyisi kuljettamalla myös haastaa sitä Skotlannin seuraavaa linjaa ja pakottaa sieltä jonkun pelaajan irti, jolloin ne tilat saisi isommaksi, mihin halutaan päästä sinne linjojen väliin. Että nyt kun syötetään tosi kaukaa, niin vastaavasti Skotlannin linjan on helpompi toimia. Heitto Suomelle. Manchester Unitedin pelaaja myös Christy Smith. Muutama poissaolo siis Skotlannilla, mutta tänään Skotlannilla jalkeilla kovempi joukkue paperilla ainakin kuin Öölössä reilu kuukausi takaperin. Engman hyvin keskittää Öölin paikassa, sen jälkeen vielä Koivisto! Ei sitä pääse suoraan vetämään ja ajautuu liian pieneen kulmaan. Koivisto pitää pallo silti itsellään, Ross auttamassa myös puolustusta ja maalipotkulla jatketaan. Ihan ei askel kantanut riittävän nopeasti, vaikka Koivisto varsin vikkeläkinttuinen pelaaja onkin. Kyllä, nyt ei ollut paljon sitä kiinni. Ja tässä Adelina Engman on hyvä, sai tilaa, pystyi kääntyyn. Lyhyet kosketuksen sai jala auki. Keskitys siihen Öölingin liikkeeseenkin hyvä, se ei ollut kaukan siitä. Ja sitten Koivisto vielä taka-alueelta, pienestä kiinni. Joo, näitä läheltä piti paikkoja nyt Suomella. 3 kappaletta. Ja tässä viime minuuttien aikana Suomi taas pääsi paremmin peliin mukaan ja saanut useampia syöttejä omille. Skotlanti ei prässää mitenkään erityisen korkealla. Hyvin löytyy Öling linjojen välistä. Koivisto, Franssi pystyyn. Vastassa Corsi. Franssihan on uudessa seurassaan Real Sociedadissa päässyt hyvään iskuun. 3 viime peliin, 3 maalia. 2 voittomaaliakin vielä. Joten vahvaa on ollut meno uudessa seurassa Espanjan liigassa.
Ja Real Sociedad kuuluu kuitenkin sinne kärkiseurojen kastiin. Atletico Madrid ja Barcelona siellä ehkä ne kaksi parasta, mutta Real Sociedad sitten hyvin lähellä näiden kahden jälkeen. Ja nyt toivotaan sitten Fransille onnistumisia myös maajoukkue paidassa. Kyllä, kyllä vain. Ja nyt Suomen pallolevaihto toimii myös paremmin. Hyyrinen vähän alempana tarjoaa Westerlundissa syöttövaihtoehdon ja sitten päästään Engmanin käyttämään tuonne syvyyteen, kun laitapuolusta ei joutu irtoamaan Skotlannin vähän pidemmälle. Kinlil pääsee kääntymään Summasen ahdisteluista huolimatta. Smith. Martta Thomas tekee juoksunsa, Westerlund seuraa, Hyyrinen myös lähettyvillä ja ei siitä Thomas Ahtaalta tilanteesta pysty keksimään mitään. Tässä vielä tuo äskeinen paikka. Valitettavan paljon on Engman siis kärsinyt loukkaantumista ja tuon kuvakulman perusteella ei siinä Linda Selströmin pää nyt ihan hirveän kaukana ollut. Ei, nyt on hyvä ollut. Kyllä tuolla on tultu keskityksillä, niin sitten ne alueet, mitä siellä boksissa täytetään, niin ne on saatu täytettyä hyvin. Eka liike etutolppa-alueelle vie pelaajia mukana tai vastaavasti on siinä maalintekopaikassa ja sitten on seuraavat alueet täytetty järkevästi, joka mahdollistaa sen, että maalipaikalle päästään myös. No niinhän se on, että hyökkään. No, käytännössä paikallaan pysyminen on huono vaihtoehto, kunhan liikkuu melkein johonkin, niin se tarjoaa sen mahdollisuuden, että voit saada pienen edun siihen puolustajan nähden. Kyllä, kyllä. Se varmaankin just näin on, että sitten on tavallaan ne joukkuetoiminnan mekanismit, että mitkä alueet halutaan täyttää, ja sitten tullaan siihen yksittäisen pelaajan henkilökohtaisesti, että miten voittaa sen oman vastustajan, pystyy liikahtaa vähän selän taakse, ja sitten tulee tilaa reilummin. Ross tullut nyt keskustaan, Koivisto kuitenkin lähettyvillä, Alanen. Engman. Franssi yrittää kääntää vielä Selströmille. Idea oli, mutta syöttötarkkuus ei ainakaan vielä kohdillaan. Weirin nosto, Hyyrinen saa päänsä väliin. Thomas. Little. Evans tekee taas nousuaan oikealta laidalta. Evansin keskitys tulee maalille, Westerlund. Ei työnnä päätään väliin, näkee, että taustalla ei ole yhtään tummasinipaitaista pelaajaa ja antaa pallon vain mennä. Tämäkin sellainen pieni teko, mutta erittäin viisas. Kyllä, kyllä. Tärkeää paikkaa hyvin sai Westerlund. Hyyrinen kuikka kontrolloituu Skotlannin vaarallisimmat pelaajat ja edelleen nämä keskitykset niin ei ole ollut tuottanut ihan älytöntä vaaraa vielä toistaiseksi. Ja nyt tässä vaiheessa tärkeää, että kuikka tiputtaisi vähän pidemmälle ton tuen, pelataan tänne Koivistolle laitaan, joka pakottaa sitten Thomasin liikkuu joko lähemmäs kuikkaa, joka aukaisee Summasen, tai vastaavasti ottaa Summasta pois, jolloin päästään kääntämään sitten kuikan kautta, joka mahdollistaisi sen, että pystytään vähän liikuttaa Skotlantia ja vaihtaa sitä painopistettä, ettei jouduta sitten etenee huonolta alueelta, tai ainakaan sen mukaan, mitä Skotlanti haluaa. Evans pyrkii heittämään Thomasille, eteenpäin puolustaa kuikka, tekeekin se hyvin. Eli purkaa vain keskialueen puolelle. Pitiin. Koiviston päähän tämä nosto. Öling on nyt pelannut siis enemmän täällä vasemmalla laidalla. Osittain siihen saattaa vaikuttaa myös se, että kun Evans nyt pelaa oikeana pakkina, niin ehkä Öling halutaan ennemmin pelaamaan Evansia vastaan kuin sitten Franssi, vaikka Franssikin hoiti hommansa puolustussuuntaan mallikkaasti. Kyllä, se voi olla siihen tai vastaavasti, että Franssi pystyy eri tavalla kontrolloimaan tuossa keskellä yhdessä Selströmin kanssa. Et varmaan molemmat asiat vaikuttaa näihin valintoihin. Alanen pystyy sinne kohti Öhlingiä. Siellä on myös Evans. Öhling menee väkisin palloon. Ei kuitenkaan onnistu törkkäämään kunnolla. Vähän Öhling on sitä mieltä, että onko palautus kyseessä, mutta tuomariston mielestä ei. Kovaa pelataan ja Skotlannin pelaajat mylvivät, kun Corsi on nurmen pinnassa. Fyysinen otteluhan nähtiin myös Helsingissä ja voisi nyt kuvitella, että ei tänäänkään sellainen hempeä peli ole edessä, kuten ei pidäkään. Ei missään nimessä, että No, korostuu se tietysti, että jokainen kaksinkamppailu viedään loppuun asti, niin tässäkin Summanen ei pysäytä taklausta liian aikaisin. Ja
voi vaan kuvitella, että Corsi kyllä tietää seuraavalla kerralla, että et Summasen kanssa ei ihan hirveisiin vääntöihin välttämättä kannata lähteä. Aika suruttaa Summanen murjonut skottipelaaja, teki niin myös kotipelissä. Selviää tästäkin ilman varoitusta. Tämä on niitä silloin peli. Ei. Ja silloin ei selvinnyt, ei. Mutta on myös niitä pelitekoja mitä tarvitaan joukkueelle. Et siinä on se tavallaan henkinen puoli, että ottaa sitä jonkinlaista herättelyä ja sitten myös vastapelaajasta yliotettomuutta. Että myös sitten sen niinku, joukkue pelaamisen kannalta, että saa sen otettua sen katkon, saa otettua sen blokin pienellä liuulla ja sitä myöten estettyä vastaan etenemistä. Ross Evans kaksikko Ölingiä ja Koivistoa vastaan. Nyt Summanen kadottaa hetkeksi Lidlin. Lidl keskittää. Pallo taitaa siinä karata päätyrajankin väärälle puolelle. Siinä jopa vähän epätyypillinen huono kosketus Kim Lidlilta palloon. Kyllä. Ja nyt on mielenkiintoista ollut, että Suomen valinta näitä keskitysten puolustamisessa on laita-alueella se, että laitapuolustaja, laitapelaaja antaa paineen pallolliseen tukemassa ja sitten topparit pidetään siellä vaarallisen maalintekoalueella, eli boksi edessä. Ja sitten Summanen, Alanen omilta puoleltaan huolehtii tuosta Suomen laitapakin ja topparin välissä olevalta tilalta, välikaistalta. Ja sitten jos sinne tulee liike, he on ne pelaajat, jotka irtoaa. Ja toistaiseksi Skotlanti on ollut vähän vaikeuksissa löytää reittejä. Loistavasti Franssi pelaa laidalla. Nyt syöttö vielä omille alasta kohden. Yrittää taakse, jää kuitenkin Engmanilta, mutta hienosti piti Franssi pallon. Suomella Beatin ahdisteluista huolimatta Hyyrynen pystyyn. Sinne meni Selström linjan taakse, mutta Skotlanti katkoo ja nyt on pientä vastaiskun paikkaa. Toki nopeasti tulee valkopaidat pallon alle ja Roskin tajua, että turha tässä on eteenpäin mennä. Weir. Smith. Vastapäin Beatille. Samalla Jonne Kunnas lähtee kohti studiota. Siellä puidaan tätä avauspuoliskoa ja ennustellaan sitten vähän tulevaa toista puoliskoa. Tämän lisäksi myös vähän minidokkaria siinä taukoviihteenä. Mutta 5 minuuttia on vielä tätä viihdettä jäljellä vähintään. Plus mahdollinen lisäaika. Isompia katkoja ei kuitenkaan ole ollut. Franssi Öling. Öling näkee siinä Alasen keskustassa ja pelaa myös näin. Järkevästi taas Suomi saa vaihdettua painopisteen vasemmalta oikealle. Hyyrysellä paljon tilaa, mistä mennä eteenpäin. Engman pitää peliä leveänä. Selström boksissa. Franssi jää siihen boksin liepeille. Engman alaspäin. Syöttö on kuitenkin heikko ja Alanen ei palloa saa. Thomas lähtee yksin ja siinä tekee aikamoisen rytminvaihdoksen. Alanen ei pysy mukana, ei pysy myöskään Westerlund, mutta Korpela tulee maaliltaan vastaan ja kaappaa pallon käsiinsä. Westerlund rauhoittaa alaspäin Korpelalle Kuikan kautta. Hyökkäystä rakennellaan, Summanen pudottanut siihen lähelle toppareita. Öling myös kaventanut selvästi keskustaan. Laitaan jätetään tila Koivistolle. Weir. Öling saa jalkansa väliin, mutta pallo pysyy siitä huolimatta Weirillä. Nyt joutuu Summanen irtoamaan Evanssiin. Mutta Öling tulee kurinalaisesti alaspäin. Rikkoo Maria ja sieltä nousee keltainen kortti ilmeisesti. No jaa. Sen taklauksesta Corsiin olisin tuon varoituksen ymmärtänyt, mutta tuossa Öhlingin taklauksessa ei nyt näyttänyt olevan mitään suurempaa koiruutta. Vähän Öhlingkin siinä ihmettelee. No, hiukan tallaa jalan päälle ja kyllä tuosta sääntöjen puitteissa voi varoituksen antaa. Gaalin kielellä ja englanniksi. Keltainen kortti siinä lukee. 3 minuuttia jäljellä. Skotlannille vapaa potku sisäpäin kiertävänä tulossa. Caroline Weir pallon takana. Nyt on vähän epätietoisuutta siitä, että mihin tuo linja asettuu. Siellä on pari Suomen pelaajaa hyvin alhaalla.
Westerlund ja Kuikka sen sijaan selvästi ylempänä ja pallo tulee sinne taustalle. Siinä oli ihan selvästi nyt epätietoisuutta siitä, mihin tuo puolustuslinja laitetaan. Niin sen oli tuosta, pystyi päättelemään tuosta Westerlundin ja Kuikan elkeistä. Ei nyt vaikuttanut siltä, että ihan samalla sivulla oli, mutta lopputulema silti. Ei maaleja Skotlannille. Koivisto. Aika yksi laidalla menee Evansista puolittain ohi, mutta hyvin puolustaa Evans. Evans varsin monikäyttöinen pelaaja Arsenalissa, pelannut vasempana laita hyökkääjänä, mutta myös oikean pakin paikka käynyt vuosien saatossa tutuksi. Ja Evanshan on Tinja-Riikka Korpelan entisiä seurakavereja Saksassa pelatessaan Bayern Münchenin riveissä. Corsi piti. Aika pitkä on välimatka Smithille, mutta todella tarkkaan tuo Beatin syöttö. Sen jälkeen ei Cutler kuitenkaan onnistu rakentamaan mitään. Andy Thomas Skotlannin penkillä on sitä mieltä, että Francis ottaa pallon kädellään mukaan. Tuomaristo ei näe samoin. Hyvyn ei aivan yletä palloon. Thomas ollut sillä tavalla iloisa tässä ensimmäisellä puoliskolla, mutta suhteellisen vaaraton kaikesta huolimatta. Evans. Murray tökkää eteenpäin, pallo ajautuu Lidlille, mutta Kuikka ehtii hyvin palloon ennen Skotlannin tähtipelaajaa. Viisi Englannin mestaruutta Kim Lidlillä, voittanut myös Yhdysvaltojen NVS:llä maali kuninkuuden tai kuningattaruuden, joten haluaa sanoa. Tulee Lidl-keskitys, pysähtyy Koivistoon, Lidl uudestaan. Ja näytti siltä, että Lidl tulee myöhässä ja summanen kentän pintaan. Ja sieltä tulee myös keltainen kortti Kim Lidlille, joten linja tässä pysyy samanlaisena. Sitten kyseessä Skotlannin tai Suomen pelaaja. Lidlkään ei oikein ymmärrettä, mutta siinä tallo ihan selvästi jalkapöydälle ja tästäkin täysin oikeutettu antaa varoitus. Hyvin on tilanteen tasalla Katalin Kulčar. Kulčar sanoo siinä, tai ainakin vaikuttaa siltä, että sanoi Lidlille, että turha purrata. Se oli varoitus. Ensimmäinen puolisko päättyy. Tilanne 0-0. Toinen puolisko hetken päästä alkamassa ja kuten Jonne Kunnaskin otti esiin, niin Skotlanti on se, jonka pitää muuttaa. Nyt 2,5 peliä Skotlannilla ilman maaleja. Tänäänkään ihan tolkuttomasti ei ole ollut hyviä maalipaikkoja. 2 laukausta, 2 maalintekoyritystä Skotlannilla, Suomella 1 kappale. Näitä piti tilanteita oli kuitenkin molemmilla. Vaikuttaa siltä, että vaihtoja ei tule ainakaan vielä toisen puoliskon alkuun. Mielenkiintoista on nähdä, miten peli lähtee etenemään. Pallo Adelina Engmanilla. Engman ei pääse ohi Smithistä, taistelee kuitenkin pallo takaisin Suomelle. Käydään joukkueiden kokoonpanot läpi. Skotlannin maalilla Lee Alexander. Puolustus 4 linja. Lisa Evans oikealla, Christy Smith vasemmalla. Corsi, Beatty, kaksikko toppareina. Keskikentältä löytyy Kim Lidl, Caroline Weir. Christy Murray vasempana laitahyökkäjänä. Erin Cuthbert oikealla, Jane Ross ja kärjessä Marta Thomas. Suomen joukkue, hyvin tutun kaltainen. Tinja-Riikka Korpela maalilla. Natalia Kuikka, Anna Westerlund toppareina, Tuija Hyrynen oikea pakki, Emma Koivisto vasen puolustaja, Evelina Summanen, Emmi Alainen keskikentä keskustassa, Ria Öling vasemmassa laidassa, Adelina Engman oikealla laidalla, Sanni Franssi, Linda Selström Suomen kärki kaksikkona ja enemmän tuo on
todellakin kärkipari ollut tässä nimenomaan puolustusvaiheessa. Siinä vielä kuvaruutukin saadaan Suomen pelaajistoa. Rachel Corsi avaa laitaa pitkin. Emma Koivisto on vastassa. Ykköskorista siis Skotlanti arvottiin tähän lohkoon ja nyt voi jo sanoa, että tuo oli ehdottomasti hyvä arpa Suomen kannalta. Toki Suomi on myös karsintojen edetessä onnensa ansainnut ja nyt ansaitsee Emma Koivisto Jane Rossia vastaan maalipotkun Suomelle. Oikeastaan vain kerran tuohon puolustuksen eteen saatiin pallo Kim Liddellille ja se oli se Skotlannin vaarallisin paikka, mutta jotenkin tuntui, että tuota laitojen kautta Skotlannin on nyt vaikea luoda mitään ihan oikeasti sellaista, joka aiheuttaisi sydämen tykytyksen. Kyllä, ja nyt tuossa on selvästi toki se Suomen puolustamisessa korostuukin se, että ne linjojen välit pidetään pieninä ja pakotetaan Skotlanti mieluummin sinne laita-alueille. Mutta sitten Skotlannin etäisyydet taas kasvaa aika pitkältä. Topparit joutuu syöttämään sitä palloa suht pitkää matkaa ja laita, puolustaja, laituri, selvät roolit, miten toimisi sen laita-alueella, niin toistaiseksi tämä kelpaa Suomelle. Marin vasen kyynärpää osuu sinne summasta takaraivoon. Vapaapotkua siitä ei Suomelle tule, mutta kun osuma tuli päähän, niin Kulzar puhaltaa pelin poikki ja Skotlanti pääsee jatkamaan. Weir piti epätoivoinen yritys ja Franssi prässää hyvin. Engman ei pysty pitämään palloa Suomella. Weir Thomas kääntyy, pelaa sinne kelpo syötön Rossille. Marin laukaus tiivistyy Suomen puolustukseen. Nyt Westerlund tässä nähdään irtos. Sori, oli edellinen hetki, mutta Westerlund irtos jo siihen hyökkääjään ja pallo pelattiin, ei muuta uhkaa sinne, niin sitten pysyisi siinä, pakottaisi, ettei pääse kääntyä, kuten nyt, ja sitten kun otti vähän poispäin, antoi sen tilan, pääsi kääntyä, ja sitten Skotlannin pelaajat on varmasti vaarallisempi, kun pääsee linja edessä operoimaan. Ennen tätä iltaahan kisapaikan ovat jo varmistaneet Hollanti, Tanska, Norja, Ruotsi, Ranska, Saksa sekä järjestäjämaana Englanti. Ja kun Englannissa kisat 2022 pidetään, niin Skotlanti se totta kai haluaisi todella paljon, todella monta pelaajaa pelaa Englannissa, mutta tällä hetkellä hankalalta näyttää. Franssille rangaistusalueelle. Englanti tulee siihen kakkospallosta taistelemaan, ei kuitenkaan saa riistettyä. Thomas Westerlund vastassa. Westerlund ei päästä ohi. Thomas on nopeampi, mutta riittävän hyvin nousee myös Westerlundin jalka. Westerlund nyt on läpi uransa pystynyt tuon kaltaisiin ratkaisuihin. Ei päästä helpolla ohi. Ja tässä näkyy nyt kuvassa hyvin Skotlannin mun mielestä pienti haastetta, että laitapuolustajat aika ylhäällä, topparit joutuu syöttämään keskenään, ei pysty käyttämään palloa tuolla leveydessä. Ja sitten kun Suomi saa estettyä tuohon keskelle tulemisen, niin isot välimatkat sitten, kun lähdetään sinne laitaan etenemään. Saadaan pallo Smithille, mutta ihan kovinkaan lähellä ei ole juuri sitä helppoa, hyvää syöttöä, tukea. Ei. Totta kai pallollisena peliä pitää pystyä levittämään, mutta välimatkat eivät saa venyä silti ihan tuhottoman pitkiksi. No nyt pääsee Skotlanti sitten eteenpäin. Voisi laitaan Evans keskitys. Nyt tulee hyvin Thomasin päähän. Nyt unohtuu merkkaus. Siinä on Taimaa se toppari pimeällä puolella. Järkevästi liikkunut Marta Thomas, mutta pusku karkaa karkeasti ohi kohteesta. Kyllä, nyt keskitys tulee vielä aika kaukaa, mutta toki siinä nyt tulee liike tuohon kuika etupuolelle ja sillä saadaan vähän kuikkaa irti ja Westerlundin kuika väliin isommaksi, mutta sitten Westerlundin, joka näkee koko tilanteen, niin pitää pystyä pysyä lähempänä. Et nyt ole aika vapaasti päästä Thomas tuohon puskupalloon. Mutta tuo on toki hyvä paikka, kun keskitys tulee tuollainen aikainen keskitys, niin sinne Taimaisen topparin selkäpuolelle sinne taakse. Se on aina vaikeampi merkata ja sinne Thomas jälleen vähän hakeutuu.
keskity sitten rintakehään Koivistoa ja Koivisto aika huipuneen oloisena. Tässä vielä Thomasin paikka, se oli erinomainen maalipaikka, mutta edelleenkin maalittomuus kiusaa Skotlantia. Kyllä, ja nyt oli, niin kuin hyvin nostit esiin, että Thomas tekee hienosti tuon liikkeen tuonne puolustajan pimeälle puolelle, eli selän taakse. Eli siinä vaiheessa, kun laidalla nyt keskuspaikka aukeaa, saada jalkaa auki, niin Thomas muuttaakin sitä liikettä ja lähtee liikkumaan topparin taakse, jolloin se toppari joutuu katsomaan palloa ja Thomasta, ja sen hallinta aiheuttaa useasti haasteita. Kulmapotkua antamaan etualueelle tulee siinä Jane Ross. Suomen onneksi myös Adelina Engman. Jane Ross on siis maajoukkueen urallaan tehnyt 60 maalia. Toki matkaa on vielä Julie Fleetingin ennätykseen 116 maalia. Ross koskaan saavuttaa. Emassi keskitys uudestaan. Tällä kertaa kuikka katkomassa. Weir. Smith. Rossi vastaa eteenpäin Thomasille. Westerlund katkoo, pallo pysyy kuitenkin Skotlannilla. Jälleen puolustaa oikea-aikaisesti eteenpäin. Natalia Kuikka riistää pallon Suomelle. Ranssi. Yhden ahdistettuna ja antaa oikeastaan sellaisen vähän kuin tietoisen harasyötä. Siltä se vaikutti. Nyt ehkä oli taas hetki, että ota vähän malttia, rytmitä pallollista pelaamista, käytä korpalan kautta ja lähdetään vähän liikuttaa Skotlantiin, katsoa, onko mahdollisuuksia päästä etenemään paremmat alueet. Korsi nostaa, kuinka päähän kuitenkin. Lill laitaan Evansille. Mutta Anna Signalin jalkapallossa se on ollut, että riskejä ei tavallaan oteta, poikittaisi syöttöjä ei pelata, ellei se ole jollain tavalla aika sellainen satavarma syöttö omille. Niitä ei vain yksinkertaisesti ihan hirveästi pelata. Se on ollut tietoinen valinta. On, ja siinä ei ole mitään pahaa tavallaan siinä, että edetään suoraviivaisesti, kun se rakenne tukee sitä suoraviivaisuutta. Että sinne on tietoisesti, että mille alueella halutaan ylivoimia luoda, mutta et sitten, että onko niinku riski se, että edetään samakaistaa ja menetetään se pallo sitten nopeasti, että ollaan ilman palloa, niin sitten tämä on vähän sellaista tasapainoilua, että joku voi ajatella, että riskittömämpää, jos meidän joukkueella olisi pallo, mutta oikeaa ja väärää ei välttämättä näissä ole. Se on totta, ja jalkapalloa voi pelata monella tavalla menestyneesti. Kyllä. Ja kyllä se on pakko antaa Anna Signalin tunnustukseksi, että hirveästi hänen alaisuudessaan ei ole tullut sellaisia menetyksiä vaarallisilla alueilla juuri siitä syystä, että riskitasot on pidetty niin pienenä. Ja kyllähän se tapa, miten Suomi pelaa, niin se on sellaista altavastaajan jalkapalloa ja se on täysin järkeenkäypä ratkaisu. Kyllä. Ja niin kauan kuin tulosta tulee, ettei Tura lähtee liikaa kritisoimaan. Et nyt ollaan niin kuin siellä lohkon kärkipaikoilla, Skotlanti voitettu kotona ja toistaiseksi niin kuin ollaan erittäin hyvin tässä pelissä mukana. Niin luotetaan tähän myös, mitä ollaan tehty. Tai sinne eli johtama jengi tehty. Näin on, mutta ihan varmasti Suomen joukkuekin se tietää, että aina on vara parantaa. Nyt tulee Skotlannille suhteellisen hyvästä paikasta vapaa potku. Kultsaar näyttää, että pillin vihellyksestä jatketaan. Siinä Summanen liukastuu ja kopauttaa samalla Cutburya. Öling sai siis keltaisen kortin. Ensimmäisellä puoliskolla Kim Little Skotlannin pelaajista. Ja jälleen erikoistilanne vastuussa. Kuikka ei yletä palloon, viitti ylettää, mutta sen verran vaikeaa paikkaa tulee, että Suomi katkoo Franssi. Vastassa on Kim Little, aika yksin on Franssi. Ja Suomi meneekin suuhun. Yhdet näppärät kikkailut Sanni Franssiltakin nähtiin ensimmäisellä puoliskolla. Paljon on Franssikin tänään tehnyt töitä puolustussuuntaan, kuten koko Suomen joukkue. Here. Pitti. Cutburn. Evans. Little. Yrjönen tällä kertaa vasemmalla puolustamassa. Little.
jossa ulkoisesti on vähän samaa habitusta kuin Essi Sainiossa mielestäni. Vähän sellaista yhdennäköisyyttä. Taitaa pitää paikkansa tämä. Toistaiseksi Kim Liddell on saatu pidettyä peli ulkopuolella hyvin ja se on toki ensiarvoisen tärkeää, jos Suomi tulosta haluaa saada. Alanen vastaa Lidl. Alanen pysyy kuin pysyykin vauhdissa mukana. Lidl kuitenkin edelleen haastamassa. Ja tulee väkisin sieltä useammastakin pelaajasta läpi. Sen jälkeen tulee kuitenkin vastaan muuri nimeltä Natalia Kuikka. Ja siihen pysähtyy Skotlannin kikkailijan matka. Pitää lopettaa kommentoinnin peli ulkopuolesta pysymisestä, koska saman tien Kim Liddell siellä aiheuttaisi harmia. Perinteinen tällainen manaus. No sanotaan näin, että Linda Sellström on toistaiseksi ollut aika pimennossa, jos tämä oli niin hyvä ennen sitten. Joo, mennään tätä kautta. Caroline Weir tulee nyt ja hänellä on tulinen vasen jalka. Siitä ei kyllä saada mitään osviittaa tämän vedon myötä. Ja toistaiseksi Suomen kannalta hyvä, jos Skotlanti tyytyy siihen, että lähtee hakemaan viimeistelyyrityksiä. Vaikka voi saada vaarallisia kaukolaukauksia aikaa, mutta sit kun ne tulee noin kaukaa, niin ne todennäköisyydet korpalan puolella niissä hetkissä aika paljon suuremmat. Vasemmalle avaa ja vasemmalta pyrkii Suomi eteenpäin. Matka tyssää, mutta Suomelle heitto. Caroline Weir Manchester Cityssä pelaa 25-vuotias keskikenttäpelaaja. Ja viime kaudella kesken jääneellä kaudella Weir valittiin liigan tähdistöön. Ja Englannin liiga on kuitenkin sarja, jossa pelaa tällä hetkellä. No siellä pelaa paljon maailman ihan huippuja. Osin toki johtuen siitä, että Yhdysvaltain sarja jäi koronan takia aika torsoksi ja paljon pelaajia sieltä tuli Eurooppaan lainalle, kuten myös Skotlannin toppareista toinen Rachel Corsi. Pitää paikkansa, mutta sit se myös kertoo ehkä sit maailman muuttumisesta, että Englannin isot tällaiset superseurat on alkanut nyt viime vuosina lyömään isosti panoksia myös sen naisten joukkueen rakentamiseen, ja se myös näkyy siinä, minkälaisia pelaajia on. Ja toki samassa lauseessa kertoo paljon siitä, että Skotlannin pelaajien tasosta, ottaen nyt taas esimerkki juuri mainitsi Cowan Weir tai Kim Liddell, Eric Cuthbert, jotka pelaa siellä Englannin liiga kärkijoukkueissa isossa roolissa, avainrooleissa, niin kertoo siitä myös, että mitä Suomi on onnistunut viime pelissä ja toivottavasti onnistuu myös tämän pelin suhteen, niin ainakin toistaiseksi onnistunut pitää pimennys. Hetki sitten lähikuvassa ollut Natalia Kuikka ihan varmasti Englannissakin olisi pärjännyt. Palaa kuitenkin nyt Yhdysvaltoihin yliopistosarjassa, siellä aikaisemmin pelasi, mutta nyt sitten Portland Thornsin riveihin. Lidl viereen Cutburylle. Yhden vastassa tämä tulee. Lähelle Summanenkin on siinä taustalla. Cutburyn keskitys. Kulmapotku Skotlannille. Ensimmäinen vartti toisesta puoliskosta pelattu hetken päästä. Vielä ei ole Skotlanti tehnyt vaihtoja. Eikä Suomikaan. En nyt usko, että ihan hirveän nopeasti Suomi tekee vaihtoja, ellei tässä numerot muutu. Yksi Skotlannilla. Kulma potku Lillin. Keskitys tulee maali ja sieltä tulee vauhdilla. Marta Thomas ei kuitenkaan aivan yritä palloon. Sellström riistää pallon Marjolta. Peli saa jatkoa. Sellström menee ohi Smithistä. Smith yrittää repiä. Ei kuitenkaan pysty pysäyttämään Sellströmiä. Vielä on Jevans vastassa. Ja järkevästi Sellström hakee siitä rikkeen. Smith levittelee vähän käsiä, mutta eipä auta. Siinä aika yksin oli ja pitkä juoksu Sellströmiltä. Varmasti jonkin verran jo jaloissa tuntui, mutta nyt kun sanoin, että Sellström on ollut vähän pimennossa, niin väläyttelee, hankkii vaparin, hankkii myös varoituksen Smithille. Kyllä, ja nyt taitavasti Sellström siinä vaiheessa toteaa, että ehkä ei päästä kääntämään alaselle, niin myös tiedostaa sen, että vähän ton kuljetuksen suuntaa muokkaa silleen, että on tuo Smithin juoksulinjalle ja osaa myös huomata, että nyt se kontakti on sieltä tulosta, niin pystytään vähän korostaankin sitä tulevaa rikettä. No se oli
kieltämättä hidastuksenkin perusteella vähän sellainen hakemalla haettu. Tuija Hyyrynen. Tiedä, enpä usko, että tuolta suoraan Hyyrynen hakee ja Westerlund kuikka toppari sinne myös nostettu ylös. Löning, Summanen ja Selströmkin siellä samassa sumassa. Hyvin tulee sinne taakse, mutta Summaselta ei ihan vauhti riitä. Tuo oli mielenkiintoista. Suomi on ollut hyvä näissä hyökkäys- ja erikoistilanteissa pitkin näitä karsintoina, niin siinä oli mielenkiintoista viritelmää, että pientä blokin poikasta ja sitten taka-alueelle juoksua, josta ehkä sitten mahdollisuus jatkaa suoraan viimeistely tai sitten takas maalille. Wirt pudonnut jälleen tuohon alataskuun ja nostaa Smithille eteenpäin. Cutper. Little. Levittää, ottaa Evansin vielä mukaan hyökkäykseen. Nyt on Skotlannilla paljon pelaajia boksissa, sinne tulee! Ja Martha Thomas jatkaa edelleenkin. On sillä tavalla koko ajan kutittelemassa ja vähän aiheuttamassa vaikeuksia, mutta edelleenkään maalia ei Skotlanti saa aikaan. Hän sanotusti hyvin pystyy Suomi puolustamaan. Westerlund pysyy nyt hyvällä etäisyydellä ja maalin puolelta Thomasiin. Ja siitä on vaikea päästä hyökkäin kyllä vääntään maalin tekopaikkaa itteensä. Ja toistaiseksi niin kauan kuin peli etenee Suomen kannalta tällä tavalla, että Skotlanti joutuu edelleen suht huonolta alueelta keskittämään tuota palloa, niin kaikki on hyvin siinä vaiheessa. Nuo keskitykset ovat tulleet pääsääntöisesti lähempänä sivurajaa kuin sitten rangaistusaluetta. Ainakin aika usein ja myös vähän tuota kauempaa. Kyllä, eikä maali myöskään on saatu selvää etua tai ylivoimaa, vaan Suomi on pystynyt siellä sitten olemaan hyvin sijoittunut. Ja tämäkin pallon Tinja Riikka Korpela poimii. Evertonissa siis Korpela pelaa. Alexander McIver on ottanut Korpelan paikan. On pelannut kaikissa peleissä. Kapin peleissä sitten Korpelalle tullut vastuuta. McIverkin on noussut mukaan Englannin maajoukkueen rinkiin. Mutta Korpela ei ainakaan itse halua sitä sanoa, että hän ei tai olisi kakkosvahti. Sillä pelejä on tullut ja varmasti Korpela sen pelin haluaa ja useammakin sellaisen saada vielä liigassa tällä kaudella. Kuikka. Ja nyt tulee sellainen pieni painepallo Smithille. Siitä pääsee vastapalloon Franssi yrittämään. Helsingissä nähtiin ihan kelpaveto, mutta nyt kyllä ei ole samaa luokkaa. Ja sitten ehkä tulee se, että miltä alueelta lähdetään hakemaan sitä laukausta. Aika kaukaa maalista, maali odottamaan. Ja silloin suht pieneksi varsinkin, kun ollaan siellä vastaan, useampi vastaanpelaa välissä. Olisiko siinä ollut sitten seuraava pelaaja vähän paremmassa paikassa, jos olisi päässyt parempaan maalintekopaikkaan mahdollisesti. Skotlanti on hetken päästä vaihtamassa. Rachel Boyle ja Lucy Graham tulossa kentälle. Boyle pelannut laitapakkina ja Graham kentä keskustassa. Kentältä pois. 13. Jane Ross. Evans todennäköisesti tämän vaihdon myötä nousee sitten pykälää ylemmäs laidalla. Murray myös sivuun. Ja Boyle sekä Lucy Graham tilalle. Lucy Graham, Tinja-Riikka Korpelan kanssa samassa seurassa Evertonissa ja on pelannut todella vahvan alkukauden. Näin se on, että Evansia nostetaan ylöspäin ja Boyle ottaa oikean pakin paikan. Ryhmitys ei lähtökohtaisesti muutu mitenkään radikaalisti Skotlannilla. Ja 3-3 pysyy. Alanen häiritsee. Alanen pitää kuitenkin tasapainossa ja hyvin saa syötettyä Summaselle. Summanen Franssille laitaan. Himman. Himmanen. Taksi menee laidassa, mutta hyvin saa Engman käännettyä Franssille. Ja Franssi haastaa viitin, pääsee ohi. Terävät ensimmäiset askeleet Öling maalille. Niin menee myös Selström. Taustalta tulee myös Koivisto, mutta Franssi menettää pallon. Samas
Here. Mennään pystyyn, kuinka nostaa käden pystyyn ja alustava lippunsa. Ja toistaiseksi näillä vaiheilla nyt ei tosiaan, niin kuin sanoitkin, niin muoto ei muuttunut. Evans tosiaan nostaa tonne laitaan, jossa pystyy varmasti olemaan vähän vaarallisempi kuin Ross. Ja sitten puolestaan niin Graham ottaa sen Marin paikan käytännössä suoraan. Weir tuossa keskikentällä selvästi tuossa pohjalla operoi ja sitten siitä Kim Liddell ja Graham siinä ylempänä. Kuikka. Koivistolle pelaa kuikka. Rachel Boyle oikea-aikaisesti katkoon. Kuikka tekee samoin. Sellainen. Pystyy Franssille. Lippu pysyy alhaalla. Sellström menee jälleen kohti maalia. Sinne myös yrittää Franssi pelata. Nyt oli hyvä idea yhdellä kosketuksella. Skotlannin puolustus ei missään nimessä ollut ehtinyt asemiin valmiuteen. Ja ihan järkevästi Franssi yritti pelata ensimmäisellä kosketuksella. Kyllä, ja nyt taas päästiin riiston jälkeen. Summanen pääsi vaihtamaan vähän pidemmällä toki nyt Hyyryselle painopisteen. Ja Skotlanti ei pystynyt vielä tai ei ollut kerennyt liikkua niille alueille. Ja sitten ollaan nyt päästy useamman kerran Franssin Sellströmin toimesta tuonne Skotlannin laitapuolustajan selustaa hyökkäämään. Et siinä juoksukilpailussa kyllä Suomen puolella etu. Ja nyt tehdään sellainen perinteisempi läjä. Toki Öling tulee sitten hakemaan lyhyttä. Sillä myös häiritään Skotlantia jonkin verran. Ja pallo on kiertänyt päätyrajan väärältä puolelta Suomen kannalta. Maalipotkulla jatketaan jo vähän toiveikkaasti katsen, että voiko näyttää rankkaria, mutta joo, siis on fiilis, alta tulee. Valitettavasti ei. Sen takia piti pitää pieni tauko, koska toive oli elossa, että tulisiko rankkari, mutta ei, kyllä se pallo kiersi päätyrajan yli ennen kuin se maalille päätyi. Weir. Sellströmkin tekee liukotaklauksen. Kuitenkaan pysty katkomaan. Boyle. Weir. Viitillä paljon tilaa keskustassa. Summanen saa jalkansa väliin. Siitä tulee vähän epäonnekaskin pomppu Suomen kannalta. Mutta Hyyrynen kaventaa juuri oikealla hetkellä keskustaan. Ja Cuthbert ei ehdi ennen Hyyrystä palloon. Korpela antaa maalilla ohjeita. Siinä hyvää ohjetta siitä, miten maalivahdin pitää tuolla maalilla pitää Jöötä. Hän näkee sen pelin parhaasta näkövinkkelistä monesta hetkestä. Nyt tulee Evansin paikka! Evans ei saa puhdasta osumaa palloon ja Korpela ehtii siinä helposti vielä koppaamaan. Kim Liddell on kyllä sellainen sähikäinen ja hyrrä, että helppo ei ole perässä pysyä. Ja ei tarvitse paljon tilaa siihen, että se saa sen jalan auki ja pystyy aika hyvällä rytmillä tuosta kuljetuksesta suoraan keskittämään myös, joka vaikeuttaa sen puolustamista. On vähän sellainen pelaajatyyppi, joka on jotenkin immuuni prässille. Jollain tavalla joo, korostuu se, että pitää pystyä, siinä vaiheessa kun lähtee Kim Liddell prässäämään, niin korostuu se, että pitää itse pysyä liikkeessä, ei ota liian pitkiä askeli, lyhyellä askeli pysyy mukana ja riittävän lähellä, koska sitten jos sitä tilaa jää tosi pitkäksi väli, tai sitten itse tuut pitkillä askelilla, niin Kim Liddell pystyy sitä suuntaan muuttaa varmasti nopeammin. Andy Thompson siinä kuvissa, 3 vuotta ollut mukana maajoukkueen valmennuksessa. Shelly Kerr siis päävalmentaja, mutta karanteenin takia poissa tänään. Thompson itse oli omalla pelaajaurallaan ihan kovan luokan maalitekijä, mutta nyt pitäisi löytyä jostain Skotlannille keinoja, miten tämä ihan tukossa oleva hana saataisiin auki. Oli no, sanotaan, että me toivomme, että se ei aukea, ei näiden kanssa. Nyt tämä edelleen tilanne, Miss Öling pääsi tuon pallon linja edessä. Franssi, erinomainen liike poispäin Ölingistä, joka kuljetti keskelle kohti maalia.
Franssi jatkoi sen liikkeen selvästi sivulle ja pakotti sillä liikkeellä sitten Skotlannista viimeistä linjaa, puolustuslinjaa vähän kasvattaa välejä ja mahdollisesti sitten jättää tiloja, mistä Öling olisi päässyt syöttämään. Nyt se syöttö jäi vielä vajaksi. Weir. Cutberg. Tullut hakemaan palloa. Joko alhaalta. Korsi katselee sinne Boylen suuntaan, että missä sinä oikein olet, ettei ole mitään mahdollisuutta syöttää. Ja hyvin toimii yhteistyö nyt Alanen Summanen keskellä ja sitten Franssi Sällström ylempänä. Siinä on todella vaikea päästä tällä hetkellä tuonne Suomen muodon sisään keskelle, vaan pystyy pakottamaan laita-alueelle sit sitä etenemistä, mihin Suomi haluukin osittaa. Skotlanti siis tarvitsee tästä ottelusta voiton, muuten siis mahdollisuudet EM-kisoihin, niin no sellainen teoreettinen säilyy, mutta periaatteessa sitä mahdollisuutta ei ole, koska se vaatisi sen, että Suomi sössisi Kyprosta vastaan, ja totuus nyt on se, että jos Kyprosta ei voi voittaa, niin silloin, tai jos Kyprosta ei voita, niin silloin ei kisapaikkaakaan ansaitse. Voi puhua aina siitä, että kuinka pienet maat kehittyvät, bla bla bla, mutta Kyprosta ei oikeastaan voi yliarvioida. Nyt tulee kuitenkin Evans. Evansin keskityksen aavistaa Westerlund. Katkoo. Koivisto saa liipattua eteenpäin Franssille. Sällström odottelee siinä keskustassa, mutta tässä tällainen riskittömyys näkyy. Siinä Franssikin tyytyy, että eipä menetetä. Pannaan pallo rajasta yli ja asettaudutaan puolustamaan. Joo, ja nyt tuo edellinen tilanne sitten taas korostui se, missä on ollut haasteita. Ja aikaisemmin puhuttu, että sitten kun ne laitapuolustajat tästä vaikka Koivisto halutaan ylemmäs, Skotlanti tiedostaa sen riisto, ja saman tien tulee juoksu sinne Koiviston selustaan. Ja Öling sitten oli tiputtanut alemmas tukemaan, mutta ei pysynyt siinä juoksukilpailussa sitten mukana. Nyt tulee Cutburylta. Kova laukaus. Yli maali kuitenkin. Mutta tässä on todellakin hyvin nähtävissä tuossakin tilanteessa, miten topparit pysyvät käytännössä siinä NS-maalivahdin alueella ihan tuossa keskustassa. Ja kumpikaan Kuikka eikä Westerlund irtoa ollenkaan sinne laitaan, ellei ole aivan pakko. Kyllä, siellä on varmasti aika tarkkaan määritelty ne hetket, milloin sinne, jos edes ylipäätään lähdetään laita-alueelle. Et jos se vaarallisen pelaaja pallon kanssa nyt sattuu sieltä läpi tuleen kaikesta, niin totta kai. Mutta että toi on nyt se perus hyvä ajatus sen boksin puolesta on sen topparit, jotka varmasti on muutenkin hyviä pääpelaajia, hyviä voittaa korkeita palloja, niin pidetään sillä alueella, mistä se maali todennäköisesti päästetään. Niin veikkaan, että Skotlanti haluaisi, että siellä jompikumpi toppareista irtoaisi, mutta visusti pysyy Kuikka ja Westerlund Korpelan lähettyvillä. Elli Pikkujämsä hetken päästä kentälle. Veikkaan, että sinne Pikkujämsää ei oteta toppariksi topparin tilalle, vaan otetaan yksi toppari lisää Westerlundia Kuikan avuksi. Tai ainakin epäilisin näin, että sinne puolustukseen lisää voimaa ja puolustuksesta ketään ei pois oteta. Kyllä, todennäköisesti juuri näin. 15 minuuttia pelin jäljellä, Skotlanti ei ole pystynyt ihan älytöntä vaaraa aiheuttaa, niin se tasurikin edelleen on hyvä tulos. Nyt on Skotlannilla vastaisku paikka. Kim Little laitaan Cutburylle. Ei irtoa Westerlund. Tuo syötä perään ja omiin asemiinsa Cutburyn keskitys. Sen katkoo Hyyrynen. Little. Rachel Boyle. Matala keskitys. Päin Kuikkaa. Uudestaan suojaa pallon vain rajoista yli. Ainakaan vielä ei tuota vaihtoa tule. Evans. Boyle. Evans seinäpeli. Hyvin toimii. Öling jää kakkoseksi. Keskitys, mutta keskitykset. No, on niitä muutama hyväkin nähty, mutta tämäkin aika vapaasti, aika rauhallisesti saa Boyle asetella ja silti keskitys suoraan sinne niin, nyt Korpelan syliin. Niin, nyt tullaan siihen, että itse sitten Skotlannin valmentajan haluaisin kyllä, että Boyle tässä tapauksessa olisi kuljettanut lähemmäs, tullut lähemmäs maaliin, jolloin sit se aiheuttaa enemmän ongelmia Suomen puolustukselle. Ja myös syöttöpaikka on parempi, mistä pääsee sen keskityksen antamaan. Näin juuri, ehdottomasti. Weir, Evans,
Evans liukastelee, Koivisto ottaa karkin itselleen ja sen jälkeen hyvin käyttää kroppaansa, odottelee, että se oikea syöttölinja auki ja siellä oli Franssi menossa, mutta Selströmin syöttö ei onnistu. Aidassa haluaa Korpela, että Smith pysyy, niin pysyykin, ja keskitys jälleen Korpelalle. Vähän epätoivoista. Jotenkin tuntuu, että vaikka Andy Thompson sanoi ennen peliä, että emme saa panikoida. Ei tässä nyt suoranaista panikointia ole Skotlannilla, mutta aika neuvotonta. Se on sitä, ja tässä on nyt sellainen fiilis, että edelliset pelit Skotlannin osalta, niin samaa kaavaa jatkuu pitkälti. Edetään vähän pakotetusti vastustajan puolustamisen suunnitelman mukaan ja sitten lähdetään hakemaan aika kaukaa keskityksiä, luotetaan niihin ja vastaavasti sitten luotetaan kaukolaukauksiin. Ja nyt sen niin pelin rakenteen kannalta Skotlannin niin pitää pystyä vähän muuttamaan tuota ja päästä paremmille alueille hakemaan viimeistelyä. Ria Öling pois. Örebrossa mainion debyyttikauden pelannut Elli Pikkujämsä tilalle. Ja Pikkujämsä pelannut topparina sinne Kuikalle, Korpelalle antaa ohjeita, samalla myös Skotlanti tekemässä kolmatta vaihtoaan. Kentälle tulee Zoe Ness, Rangersin pelaaja, 10. maaottelu hänelle. Thomas pääsi paikoille, viimeistely ontui, tai niitä paikkoja Thomasilla, kai siellä on sitä tosi hyviä paikkoja ollut, kun oikeastaan se yksi pusku. Kolmella topparilla mitä ilmeisemmin Suomi jatkaa. Kyllä nyt on mielenkiintoista seurata, kun vähän peli tasaantuu tästä. Siinä Pikkujämsä menee tosiaan. Oi, ja Joey Nessiltä heti todella vaarallinen veto. Tuollainen manuaaliaineen aiheuttaa vaikeuksia Korpelalle, mutta niin vain sieltä. Oikea käsi pääsee pallon tielle, mutta olipa terävä suoritus. Pallo vaihtaa vielä suuntaa Kuikasta. Ja sekin tuottaa lisää vaikeuksia. Loistava torjunta Korpelalta. Vieri keskitys matalana. Siinä on Hyyrynen, siinä on Kuikka. Ja myös Franssi. Franssi purku epäonnistuu. Ja antaa pallon mennä kuitenkin rajasta yli. Mutta olipa todella terävä sisääntulo Rangersin pelaajalta. Oli nyt tärkeä Westerlund lähesty, mutta sitten vähän ryntäs, joutui kiinni Nessiin. Ja Ness pystyi käyttämään sitä hyväksi, kroppaa ja kättää ja kääntää itsellessä laukaisutilanteen auki. Summanen katkoo, Cadburyn syötön, pystyy mennään Selströmille. Skotlanti kuitenkin tiedostaa sen, mikä on Linda Selströmin suurin ase, Albania. Siitä ei näissä karsinnoissa tiennyt Hölkäsen pöläystä ja Selström rokotti rajulla kädellä. 8 maaleja näissä karsinnoissa siis Linda Selström tehnyt lähes puolet Suomen maaleista. Nyt hyvin Summanen viereen Engmanille. Jälleen yrittää sinne linjan taakse, mutta syöttöjen laatu on jättänyt toivomisen varaa. Tuon Suomen puolustamisen osalta niin muotoa ei toistaiseksi ole muutettu, vaan Koivisto on ottanut sitä askeleen ylemmäs ja Pikkujämsä on tullut siihen vasemmaksi laitapuolustajaksi. Millä toki sitten haetaan varmasti sitä, että Koivisto pystyy vielä voimakkaammin tukemaan sillä laidalla sitten Pikkujämsä. Ja jos Kuikka joutuu irtoamaan laitaa, kuten tässä, niin Pikkujämsä enemmän sitten tuolla keskustassa. Kyllä. Nyt pelataan Lidlille, Kuikka saa kurotettua jalkansa väliin. 10 minuuttia aikaa, Skotlannille kulma potku. Sitten myös lisäaika vielä tuon 10 minuutin lisäksi Skotlannilla. Siinä on se armon aika. Voiton joukkue tarvitsee. Suomelle tämä tasapeli olisi kelpo tulos. Korpelan eteen iso kasa pelaajia. Uierin kiertävä pallo tulee. Korpela nyrkkeilee ohi pallosta ja siitä syntyy vaarallinen paikka. Ehkä siinä skottipelaajatkin yllättivät, että yleensä vuoren varma Korpela sutii ohi pallosta. Kyllä, ja nyt ilman mitään blokkia Korpela ehkä arvioi vähän sen pallon lähti turhan eteen ottaen kosketusta siihen. Ja
sit meinas aueta Skotlannille huippupaikka. Mane jatkaa. Sandström pyrkii suojaamaan. Weir pelaa fyysisesti ja pelaa sen jälkeen sitten myös taidolla siinä. Tyylikkäästi hoitaa keskialueella pallon Skotlannille. Täällä on Weir. Idea oli ihan ok Evansille. Summanen nyt pystyyn. Franssi on menossa. Franssi yrittää mennä loppuun asti. Koosi kaatuu ja siinä näkee myös Katlin kultsaa rikkeen. Franssi turhautuu ja keltainen kortti Real Sociedad hyökkäjälle. Siinäkin oli taas sellainen, siinä oli mahdollisuus pelata sinne linjan taakse ja niitä varmasti tulee, mutta nyt niissä syötöissä pitää olla laatua. Kyllä, ja nyt tämä peli kyllä johtaa siihen, että Suomi tulee myös saamaan ne omat hetkensä tämän loppuhetken. On ihan varma siitä, niin korostuu se, että vielä pystytään tekemään ne aloitteet sen syvää, tuomaan tuet pallolliselle toki lähelle. Ja niin kuin sanoitkin, niin ei lähdetä liian aikaisin syöttää myös, jos se liike ei ole vielä tapahtunut sinne selustaan. Mutta tästä pikku jämsän vaihdosta. No, mutta katsotaanpas tämä hyökkäys. Turha tässä spekuloida mitään, kun nyt sattuu ja tapahtuu. Engman, pääseekö nokikkaan Aleksandria vastaan? Aukaa lähtee vetoja. Hartia voimin on Engman tehnyt työtä. Ja vähän kuin edellä mainittu, mennyt tässä, niin Sjöström pikkasen liian aikaisin syöttää. Sieltä Skotlannin vikaslinjasta ei ole ketään irronnut, olisi pysynyt vähän pidempään pallossa ja pakottanut irti. Engmanilla olisi ollut isompi tila ja etu. Nyt on Lilu hyvin vapaana siinä. Pääsee boksiin. Kuikka edessä. Maali potku. Kyllä. Näin. Natalia Kuikka. Ei ole hirveän montaa huonoa suoritusta nähty nyt Skotlantia vastaan. Melkein kahdessa täydessä pelissä Natalia Kuikalta. On ollut kyllä erinomainen taas tänään. Ja ei yllätä kyllä toi huippusiirto Portlandiin missään tapauksessa. Että itse varmuus näissä peleissä. Summanen on pariin otteeseen pötkötellyt ja kyllä, se on Essi Sainio, joka on tulossa Eveliina Summasen tilalle. Tuosta Kuikan siirrosta vähän itsestä mietin. Nyt lähtee Yhdysvaltoihin. Se ei ehkä maajoukkueen kannalta ole ihan täysin optimaalinen asia. Toki pelaa siellä kovia pelejä, kehittyy toivottavasti vielä entisestään. Se on toki maajoukkueelle hyvä, mutta sitten on taas tämä matkustaminen, aikaerot sun muut. Totta kai toi puoli siinä mukana, mutta sitten normi maailman menossa se Yhdysvaltain sarja on sitten äärettömän kova ja ne pelaajat, kenen kanssa nyt pääsee joka päivä harjoitteleen ja kohtaan peleissä, niin ne on sitten USA-maajoukkuepelaajia monelta osin, joka tuo siihen, että varmasti ottaa steppejä vielä pelaajan eteen. Aika samat minuutit pelikellossa, kun Essi Sainio päästetään irti. Jotain vammaa on Eveliina Summaselle tullut ja nyt sitten Sainio painimaan loppuminuuteiksi kentälle. Ja ottaa suoraan Summasen paikka keskelle keskenttää nyt Alasen kanssa. Pikku jäämisä, mitä kuin yltääkin palloa ja saa puskettua vielä Franssille. Niin tässä on osittain se tilanne, että tasapeli olisi Suomelle kelpo tulos. Voitto. Se toki sitten avaisi lisää mahdollisuuksia. Toki kisapaikka siinä ei vielä silti varmistuisi, mutta se antaisi lisää valttikortteja. Toki tärkeintä nyt pitää oma pää puhtaana. Cutberg laitaan. Siellä on Evans. Evansin matala keskitys. Pikkujämisestä vaihtaa keskityssuuntaa. Sainio taustalla. Kulma pelataan lyhyenä. Hän on kamerakin myöhässä. Smith. Smith lataa vedon. Lataa sen kuitenkin. Selvästi yli maalin. Ei hätää Suomelle tästäkään. Tässä nähtiin oikeastaan pähkinänkuoressa se Skotlannin hyökkäminen. Ensin tuli keskitys, sen jälkeen tuli kaukolaukaus. Kyllä. Ja tärkeä saada paine sitten tuohon kaukolaukaukseen, ettei pääse lähestyyn sieltä. Mutta niin kauan kuin noi on ne Skotlannin aseet, niin Suomen kannalta tilanne hyvä. Korpela pelaa. Maalipotku pitkänä.
Koiviston suuntaan. Se yritetään lähettää Graham hienosti syöttämään Cutburylle. Lähemmäksi haluaa Engman Cutbury ja Cutbury keskitys maalille. Suomi hoitaa ensimmäisen. Pallo pysyy kuitenkin Skotlannilla. Weir. Little takaisin Weirille. Korsi kuuluu ja kantavasti kuuluu Korpelan ohjeet. Cutbury. Cutbury vetopaikka. Hyvin blokkaa. Westerlund kuikka kaksikko. Little. Kääntää oikealle jalalle ja keskitys maalille. Nyt on Hyyrynen puskemassa. Cutbury. Siihen saa jalkansa väliin useampikin Suomen pelaaja. Weirin veto. Ohi maalin. Kyllä Skotlannin vastustajien maali. Se on ollut noiduttu. Toki tässä jälleen todella uhrautuvaa puolustamista. Siinä saa Sainio jalkaa väliin. Sen jälkeen blokataan jälleen yksi laukaus. Laukausten blokkaaminen, se on jalkapallossa yksi sellainen aliarvostetuimmista ominaisuuksista. Pallon tielle, sinne pitää mennä ja sen voi tehdä hyvin, sen voi tehdä huonosti. Suomi on tehnyt sen tänään hyvin. Sainio. Weirin kanssa. Weir riistää pallon. Kotlantilaisohjaajalta vähän erikoinen kuva valinta. No nyt saadaan vähän enemmän koko peliä näkyviin. Korsi. Reihan alaspäin Korsille. Hetken päästä 2 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Skotlanti 0, Suomi 0. Evansin keskitys. Siihen saa Hyyrynen jalkansa väliin. Franssi vääntää pallon Suomelle. Ja nyt nämä lähikuvat jonnekin hiiteen. Ja näytetään, kun Suomi yrittää iskeä mahdollista voittomaalia. Sellström menee sinne kulmalle suojailemaan. Tämäkin antaa osvittaa siitä, että tämä tasapeli olisi Suomelle suotuisa tulos. Caroline Weirille keltainen kortti. Vai tuliko Lisa Evansille? Pidempiä pelikatkoja ei ole ollut. Tämän ottelun jälkeen Suomella siis vielä näillä näkymin pelit helmikuussa Portugalia ja Kyprosta vastaan. Kyprosta vastaan pitää voittaa, se on ihan selvä homma. Jännä nähdä sitten, miten Portugalia vastaan käy. Se on se, mikä ratkaisee sitten suurimmalta osan kisapaikan kohtalon. Mutta tätä peliä vielä jäljellä hetken verran. Ja Skotlanti yrittää rakentaa sitä loppukiriä. Beatty. Cutbury. Here. Siinä on lähettyvillä, Cutbury pelaa, mutta todella ahdasta on ja Evansin syöttö epäonnistuu. Beatty pääsee, nostaa kohti Smithiä. Nyt kuikka, Sainio tulee sieltä vastaan ja maalipotku Suomelle. Erinomaisesti puolustaa Smithiä vastaan, Essi Sainio. Epätoivo oli nähtävillä Kristi Smithin kasvoilta. Skotlanti lähti tähän karsintalohkoon ennakkosuosikkina. Aika masentuneen oloinen on myös Martha Thomas. 4 minuuttia pelataan vähintään lisäaikaa. Tässä on ollut aika monta kertaa nyt Suomella paikka edes pyrkiä pelaamaan, mutta pallo on pelattu vain sivurajasta yli. Ja se on toki harhasyöttö, mikä ei välitöntä tuskaa tuota. Paine on ollut paljolti Suomen maalilla. Westerlund vastaan Ness. Ei ole Ness tällä kertaa ihan Loch Nessin veroinen. Hankkii kuitenkin kulman. Emme se on hyvä. Smith tulee lähelle. Veikkaan, että Little tästä suoraan maalille pelaa. Sen viitti on siis yksi näitä vaarallisimpia pelaajia. Boksiin tulee kuikka. Saa päänsä peliin. Rachel Boy laukoo ja
Eli taas sellainen potkumaali amerikkalaisesta jalkapallosta tyyppinen. Haarukkaan olisi mennyt, mutta kun jalkapalloa pelataan, niin ei siellä päinkään. Sydän kuitenkin yskyttää, vielä mennään. Kuikka purkaa painetta, Franssi siellä ylhäällä vielä. Yrittää tehdä töitä, mutta Skotlanti pallossa. Christy Smith, Evans. Smith. Yrynen vastassa. Ingman tulee myös auttamaan. Sitä saa pelattua Smith vielä Weirille. Weir kääntyy. Alanen pysyy pallo ja maalin välissä. Smith. Vasuria hakee vapaaksi. Ingman jaksaa vielä vääntäytyä pallon tielle. Keskityksiä Suomi on puolustanut tänäänkin hyvin. Toki Skotlannilla niissä keskityksissä myös laatu on ollut aika vaihtelevaa sorttia. Kim Lilboxissa, Westerlund ja nyt kova korkealle ja pitkälle. Aina Lee Alexanderille asti. Pari minuuttia mennään vielä. Arvioiden mukaan. Weir pääsee kuljettamaan kohti Suomen linjaa. Kim Lill, Westerlund enää vastassa, mutta niin vai Westerlund on siinä jykevä kuin muuri. Jos on Natalia Kuikka ollut tänään erinomainen, niin eipä toppari parikaan ole hirveästi kalvenut. Anna Westerlund tänäänkin on päässyt pelaamaan omilla vahvuuksilla. Puolustussuuntaa voittanut kaksin kappaloa ja siinäkään Kim Lill ei keksi keinoja, miten Westerlundin ohi pääsisi. Koivisto rikkoo Boylea. Kutsaarin mielestä vielä on Skotlannilla aikaa. Tuplavaihto ja sieltä on tuossa Olga Ahtinen ja Amanda Rantanen. Oho! Sanni Franssi kentältä pois, Ahtinen tilalle ja Amanda Rantanen, joka tuli tavallaan aika yllättäenkin mukaan, kun Kaisa Kolliin Juliette Kemppi-kaksikko jäi sivuun. Ja nyt Amanda Rantanen kentälle. 10 maalia tällä kaudella kansallisliigassa PK Helsingin paidassa. Alexander antamaan vaparia, pelaa viereen Boylille. Boyle pyrkii nostamaan boksiin vajaaksi, jääpallo jää silti pomppimaan Suomen kannalta ikävästi. Evans epäonnistuu keskityksessään, pallo pysyy. Evans liukastelee jälleen, mutta on Ahtinen myös auttamassa Engmania. Ei ole helppo Ahtisellakaan pysyä pystyssä. Viitti, nyt pelataan jo viidettä lisäaika minuuttia. Weir hakee vasuria vapaaksi, pelaa Cadburylle, Sainio katkoo. Ei tule vaparia. Nyt Suomelle vielä vastaisku paikka. Siitäkö Rantanen karkaa? Ehtiikö palloa? Kyllä vain. Amanda Rantanen läpi ajossa. Alexander liukastelee. Rantanen! Pallo maaliin! Naamalla tekee Amanda Rantanen Suomelle voittomaalin. Oi tätä iloa! Ei ole totta! On se totta! Anna Signeur! Liikutuksen kyyneleet! Tulevat väkisin siihen päätti! Mikä loppu! Ei ole mahdollista! Rantanen läpi ajossa! Alexander liukastelee, torjuu ensimmäisen! Pallo tärähtää suoraan päin Pläsiä. Varmasti tekee kipeää, mutta tämä kivun Amanda Rantanen on valmiina ottamaan vastaan. Suomi voittaa toistamiseen Skotlannin. Ei, herra pieksut, mikä peli ja mikä loppu. Amanda Rantanen, maajoukkueen debyytti. Viimeisiksi minuuteiksi kentälle. Voittomaali. Tapa, joka tullaan muistamaan
tänään menee suomalaisen jalkapallon folklore, tämä maali kaikella tapaa. Ei tässä voi muuta kuin hymyillä. Hymyillä leveästi ja ihmetellä. Suomi voittaa EM-kisat. Ne ovat nyt todella lähellä kosketusetäisyyden päässä.